Nyt päästäis. 12 väriä. Tarjous 2,90. Mueshim mkuk. Ja friends. Sims Lego. Mä voin päästäille sama teksti. Mueshim mkuk. Sama sakin myös. Mueshim mkuk. And friends. Jee, hyviä kyniä. Luen nää väärin. Drunk! Nää väärin, mitä tässä lukee. Fokus. Fokus. Toi on. Punainen desu, sininen desu, vihreä desu, pinkki desu, orange desu. Sininen neru, musta eru. Ei, kofi. Musta eru. Kofi! Musta eru. Purppura eru. Kelta eru. Kofi eru. Ei. Granny eru. Mä en tiedä mikä toi vikaa, mikä se on. Siemennestä. Aaaa. Oh.